Joo, nyt pitää lähteä tuossa liikenteessä lähteä emänellä hakemaan antibioottia. Se on 3. No mullakin se kesti mukaan, kun se nyt vittu kesti, saatana. Toista 3. viikko tuo vitun köhää. Nythän minä viime viikollakin perjantai on ensimmäinen päivä nyt, kun oli reenissä, niin oli aika tuskasta, mutta nyt alkaa pikkuhiljaa niin kuin olla terveen kirjossa vasta. Niin emännällä ei tunnu yhden antibioottikuurin vetänyt jo, nyt on angina. Angina vielä. Ja lähtee hakemaan nyt lääkkeitä. Antibiootteja tuossa. Sitkä se tuntuu saatana olevan. On sitten vittu runkkari vittu laittanut lapuun tuohon. Voi vittu. Enhän minä vittu muistanut tuota kiekkoa laittaa. On se tuolla tuulasissa, mutta se on vielä aika. Ei vittu, kyllä ne runkkarit. Ootko saanut sakoa? Joo. Ajahan pois se auto, ettei tuu. Ne iskee äkkiä. Vittu heti kun silmä välttää. 40. Ei vittu saatana parkkivitu runkkarit saatana. 40. Vittu saatana. Lähettäpä sitten vittuun tieltä. Kotiin saatana, kun eihän tästä tule mitään. Sakkoja tullut ja ties mitä paskaa. Lakkaa kalliita reissuja olla. Tämäkin apteekkireissu tullut maksamaan vähän enempi ja vähempi. Tässä on viime aikana ollut melko keskustelut, pakolaiskeskustelut. Minä olen edelleen sitä mieltä niin kuin aikaisemminkin, että rajat kiinni. Kyllä niitä lapsia vapottuja, lapsia ja naisia voi korkeita ottaa, mutta kun kahto, niin eihän oteta kuin karvaperisisiä ukkoja perkele. Ja sehän on se ISIS-järjestö, niin nehän on 4000 ainakin niitä sotilasta jo ujuttanut näihin pakolaisten mukana tänne Eurooppaan. Kyllä niitä on Suomenkin tullut. Eikö se tämä yksi sankari, mikä se on, se 17-vuotias jätkä mukaan, niin eikä tuo perkele, niin sekin joku, jossa ISIS-järjestö on joskus ollut, niin. Mutta eipä sille pysty tekemään. Tai minä luulen, että kun ei niille pysty enää tekemään näille mitään, että ne on jo Suomen ajanut semmoseen tilaan. Herrat, että ei sitä pääse ennen, ei niinku tuskin siitä nyt pelastusta ennen on, että sitten on tuokki kun päävystyksen männö, niin siellä joutuu saatana koko päivän jonottamaan, että sä pääset saatana vastaanotolle. Montako se oli kun minä kävin? 5 oli minua ennen, niin siinä kesti 9 tuntia. 5 henkilössä 9 tuntia. Niin on se nyt uskomatonta vittu, että mutta siinäkin ei. Mutta se johtuu siitä, kun ei ole varaa pitää kuin yhtä lääkäriä, ei mukaan rahaa riitä enemmän. Ja se yksi lääkäri saatana, niin se hoittaa niin kuin sen koko, kierrittää sen koko talon aina läpi. Ja jos 5 potilassa mennään perkele 9 tuntia, niin kyllä aika. Niin Iisalmen päättäjätkin vois, mikä se on tämä kaupunginjohtaja Ronkkainen, niin Ronkkainenkin voisi ottaa sen sormen siltä persereijästä pois ja ruveta tekemään sen oman kaupungin hyväsi ottaa. Että vaikka just noita terveyspalveluita ruveta parantamaan, että vittu lapset ja vanhukset sun muutin jonottaa sillä tuntitolokulla eikä mitään tapaa. Minä olen kuullut, onhan niistä läheisäkin ollut just nämä, kun kaupunginjohtaja ja muut piäittivät kokkoksen, niin ei mitään muuta kuin rämpivät kännykkätä. Tämmösiä herroja on Iisalmessa. Potkut vaan tuommoiselle, vittu joka tuommoiselle tekee, kun et saa mitään aikaa. Mitä nämä Iisalmen piäittäjät saa aikaa, niin on se, että ne sitä yhtä grilliä, Ellin grilliä, niin siirtelivät 2 vuotta siinä torilta toiseen. Torilta siirtyvät aina syrjään, kun ei kulma pilas torikuvaan, kun rilli on siinä. Tämmösiä piättäjiä ne tällä Iisalmessa on nämä herrat. Ja kaikkea semmosia perusteita, kun uusi
torin esiintymislava on, niin se pillo näkymä. Se on muuten vittu tommonen vanha, ensinnäkin viturruma esiintymislava, jossa soittaa justen se kuuluisa kengetön hyppi kerran vuodessa viulua sinne, niin kyllä se nyt hirveästi vaikuttaa siihen rilliin, sillä joku rilli vaan on.